Me toteutettiin Enterillä viime kesänä suun terveyden röntgenkuvien automaattinen tekoälyanalyysi. Kun potilaalta otetaan Bitewing-kuva, se annetaan automaattisesti tekoälyn analysoitavaksi, ja jos sieltä jotain karieshavaintoja löytyy, tästä ilmoitetaan käyttäjälle potilastietojärjestelmässä pop-upilla, ja kun siitä pop-upista klikkaa, niin pääsee tarkastelemaan sitä itse röntgenkuvaa, jossa ne havainnot sitten näytetään. Me annettiin tämä ominaisuus ihan maksutta sellaisille meidän asiakkaille, joilla on sekä Assistant potilastietojärjestelmä että Romexis Image Cloud lisäarvopalvelu käytössä. No, tänä syksynä me viedään tämä ominaisuus vielä pykälää pidemmälle, kun me tuodaan mukaan automaattiset kirjausehdotukset. Se tarkoittaa sitä, että kun tekoäly on analysoinut sen kuvan, me tunnistetaan sieltä se hammas, pinta ja tietysti se itse havainto, niin me voidaan viedä nämä automaattisesti potilaskertomukselle. Ne havainnot näytetään statusnäkymässä, josta hammaslääkäri voi sitten hyväksyä tai hylätä, ja ne tuodaan myöskin sinne pikasyöttöön, josta ne on helppo sitten hyväksyä myös enteriä painamalla. Tämä on siinä mielessä aika spesiaali ominaisuus, että meidän tietojen mukaan ainakaan Suomessa, ehkä koko Euroopassa, ei tällaista ominaisuutta aikaisemmin ole esitelty. Tuu kokeilemaan.